No niin, missä täällä menee porukka? Mitä sä vittu ammut mua? Arvaa mitä? Voi nyt kuollut sille random pommille, mut siinä oli joku vitu kinkin ruumis siinä edessä. Se oli liian kenen tankki oli. Komeasti se lensi kaaressa. Ei vittu. Nuu. Ei osu. Ui! Oi! Mites tästä pellasta mennään läpi? Ajamalla. Oi ku, tos on kivi! Aivan, miten sä vedit sen tälleen vai? Ai miten? Mä kotona ajaa ilman. Opa! Ei, tänne ei sit pysähytä. Se ei käy. Aha. Pysähytää. Vois vähän jäädä. Ei todellakaan pysähytä. pysähytä. Täältä mennään tällain. Ampuis random vittu. Ei, ne on parempi. OP flankki. Mä tuun uudestaan sinne. Kenen idea tää oli? Mun. Kuka? No niin, ei, manageri, venappa. Ja kato kuka on vittu elossa vieläkin. Ihan vittu oikeesti. Vittu mikä skämmi. No niin, uudestaan. Jätkä ei parkkii. Tähän ei muuten Ripeeraa mun pysähytä. tykkiä hiton vatipää. Tähän ei pysähytä. Mä pysähdyin tänne vihun päätyisenkin, kurpa. No mä kuolen sille panterille kanne, onko nyt hyvä mieli? On. Teppä tilaa, mun vuoro. Ei vittu. Osaatko ajaa? Itse voisin tulla sinne kanssa heittää kickflipin. Hinausköysi valmiiksi. Katsoks kukaan hyppää? Mä katon. 80. No, en mene. Juu, ei kiitos. Sieltä tullaan kovaa. Nyt on muuten vauhtia. Request meille. Ei! Älä mene katolta nyt ainakaan. Tossa on sit M2, ne come on. En kiikkais tästä Ainakin jätä, minulla on ongelma. No niin, hei. Nice. Kato, se teki kerrankin jotain hyödyllistä. Mulla on visio rando. Lähetäänkö takas spawniin ja luupataan tuolta toiselta flankilta niitten spawniin. Miks noi keskittyy? I didn't see that one coming. Mä oon reservitankki, vittu. Kyllä sä pelaat. Kato. Meidän takana on joku. Mikä helvetti. Sitä jo edestään. Moi. Moi. Älä vittu sano, että se panteri on vieläkin tuolla. On. Onko se panteri vieläkin tuolla? Ei oo todellista. Vitun Germani. Kato, nyt tehdään tämmönen pikku helkat movie. Hei, oota mua. Nyt vedät koko suoraan. Hei. Mitä vittua? Mä tähän hinausköysi kiinni. Mä tähän kiinni, noin. Mitä sä meinaat superpersimiin? Niinku... Meinaan T26E1. Superpersi. Et sä meinaa sille yhtään mitään, kun me mennään nyt vielä 5-7. 6-0. Juu, ei, sanoin vaan, että mä saan sen tutkittua. Missä sä oot siellä takana? Ei, mä oon niillä valoissa, niin mun kiinnosta. Oot sä valoissa, niin En oot oo, kuitenkin. mä en ole. Et. Mulla ei oo sitä warningia, spawni warningia.
No niin, nyt mä tiedän tuli. viimein aina jatkossa ja... Tuolla tulee Nashorni. Mikä on sormi? Oh my god. On kyllä hyvä, että tuolla voi olla vittu spawnin takana. Tuolla on Isu. Miksi tässä on joku vitun puska mun päässä? Se kaato puun mun päälle, voi vittu. Pitäisikö meidän vaan rauhoittaa ja ottaa piiloa hetkeksi sillä, että ne ajaa rohkeasti tuolta ulos ja sen Sammuttaa jälkeen moottori, molestoi ajetaan ihan näitä kuoppaa ja russia. sammuttaa moottori. Juu, tuleeks jengi tänne? Ottakaa joku kuoppa. Sen on kanssa kyllä Mä otan vähän paremman pokin. Mä sammutin moottori. Tähän venataan, että ne ajaa tästä ohi. Kova. Aivan. Mä muista kylkeä ihan just. Vittu nää on varmaan tosi iloisia. Oi ja varmaan tää viut tykkää Paras hyvää. Flanders-peli ikinä. Vittu tää on kyllä typerän näköinen tuossa kartalla. Sä ootte 3 ainoastaan vaan sillä niitten vasemmalla spawnilla ja meidän oikea spawni. Kyllä vittu voi olla enää spawnipointteja. Meidän oikein spawnin holdi on vittu B-llä ja C välissä. Yksi on vähän aina lähemmäs. Ja meidän vasen puoli on vittu niiden spawn. Kuka ei istuisi kotona kusella? Miksi seistä on isoa? Kotona seistään, kustan sinne pönttöön seisoin. Ja sitten kun mennään naapurille tai jollekin muulle kylään. Yleensä Ja sä seisoo, laitat sen kannen kiinni. Sä laitat sen kannen kiinni, istut siihen pöntölle ja kuset sinne lavuaarin siitä istualta. Itse laitan kannen kiinni enemmän kuin menen paskalle. Ite kun se aina lattia kaivaa. Oho, nyt mennään pitkälle. Käy nyt takaisin. No kun mä haluan mennä tonne vihun taloille täällä. Tää näyttää kyllä Katso hienolta. tuota crossia. Tuolla on Jack Tiger. Vittu me molestoidaan se. 700 etäisy. Oi. Voi vitun apino! Työ poistaa sut teet Facebook-kavereista. Joo. Mä en enää laita teille IG-reelsejä. Toi on aika paha En itse asiassa. lähetä enää ikinä Ei kellekään.